Me ollaan tänään täällä Radioamatööriliiton kesäleirillä. Tämä on vuosittainen leiri ja tänä vuonna ollaan Eerikkälän urheiluopistossa Forssassa. Ja meillä on sitten erilaisia esittelypisteitä toiminnasta, eli kerrotaan harrastuksesta. Saattaa olla HF-pisteitä, kilpailufoorumeita, kirpputoria tai erilaisia tapaamisia. Meiltä löytyy omat nettisivut Flora Fauna Finland, eli täältä löytyy ohff.fi. Ja täältä löytyy paljon tietoa sitten, miten harrastukseen pääsee alkuun ja minkä tyyppisiä kalustoa tai mitä on sitten hyvä huomioida. Ja täältä löytyy oikeastaan kattavasti kaikki. No mitä sitten oikeastaan tämä toiminta tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Suomessa on noin 2000 tai yli 2000 tällä hetkellä erilaista luonnonsuojelualuetta tai luonnonpuistoa tai kansallispuistoa, jossa sitten on jokaisella on oma numero ja niitä työskennellään ja sitten aina vuosittain saattaa tulla uusiakin, jolloin puhutaan sitten ihan uusista numeroista. Ja siihen liittyy semmoinen avardiohjelma, jonka kautta sitten saa sellaisia erilaisia työskentelytodisteita, mitä voi sitten pitää muistona niistä yhteyksistä, mitä on pitänyt. Ja mitä tarvitaan sitten, että päästään alkuun? Tietysti pitäisi olla se radioamatöörilupa, totta kai. Mutta sitten on niitä, mitä sitten jokainen hankkii sen oman harrastuksensa puitteissa, niin tietenkin radio. Ja koska ollaan yleensä tiettömillä taipaleilla, ettei välttämättä autolla päästä kovin lähelle tai ollaan merellä tai esimerkiksi järvellä jossain saaressa, niin se kalusto pitää olla helposti mukana kuljetettavissa. Meillä on tässä tämmöinen kiinalainen radio Sieku, josta lähtee 20 wattia ulos. Siihen on mikrofoni ja sitten löytyy sähkötysavain, jos on sähkötystaitoinen radioamatööri niin kuin itse olen. Ja tykkään siitä lähetyslajista, niin sitten sähkötysavain tukee mukana. Näitä on myös pienempiä kuin tämä, mutta periaatteessa kevyt asema pitäisi olla semmoinen, minkä jaksaa sinne mettään kantaa. Antenni on mulla tämmöinen taikalangaksi sanottu lanka-antenni, mikä on helppo koota. Ja se saadaan tämmöisen 7-metrisen maston avulla saadaan sitten ylemmäs, että saadaan niin kuin tukeva hyvä lähtö siihen antenniin. No sitten tietysti toiset pitää tietokoneella logia. Minä olen vielä vähän vanhanaikainen. Mä tykkään siellä matkan varrella tehdä, kun on siellä kohteessa, niin tehdä login. Eli ne asemat, kenen kanssa mä työskentelen, niin tykkään tehdä tällä tavalla, eli perinteisesti kirjoittamalla. Ja näistä voidaan sitten lähettää myöskin QSL-kortti, eli vahvistus siitä, että yhteys on pidetty. Niin ihan sitten vanhanaikaisesti kirjoitellaan sitäkin. Ja yleensä nämä kamppeet pitäisi sitten mahtua tämmöiseen reppuun. Tai tietenkin näitähän voi olla sen mukaan, mitä jaksaa kantaa, mutta tänne mahtuu niinku radio ja sitten vähän jotain pieniä tarvikkeita ja vimpeleitä, mitä kelläkin on mukana. Ja sitten vähän näitä, tietysti kun näissä kansallispuistoissa käydään vaikka Kilpisjärvi ja Kolmen rajapyykki ja näitä tämmöisiä, niin niitäkin voi sitten, se on yksi osa harrastusta, että voi niitä sitten ikään kuin keräillä. Ja sitten on tämä meidän oma merkki ja sitten on myöskin tämmöinen niinku vuoria, missä työskentellään maanlaajuinen ohjelma, mitä sitten voidaan myöskin harrastella. Mutta lyhykäisyydessään homma on sitä, että mennään radion kanssa metsään ja pidetään sieltä yhteyksiä toisiin radioamatööreihin ja sitä kautta sitten saadaan niitä luontokokemuksia, opitaan uusia paikkoja ja aina kun se reissu on tehty, niin sitten kerrotaan myös muillekin siitä. Facebookissa esimerkiksi otetaan kuvia vahvistukseksi, että tällä alueella on oltu ja kartalta katsotaan paikka, millä ollaan oltu. Ja sitten sitä kautta saadaan niitä uusia kokemuksia ja toiset sitten kokee niitä tietysti kokemuksena kotona, kun ovat radion ääressä työskentelemässä näitä puskaradisteja. Tällainen ihan lyhyessä on tämä hommeli ja nettisivulta saa sitten enemmän tietoa tästä meidän toiminnasta.